Hei vaan ja tervetuloa tiistain iloiseen keittiöön, joka toivottavasti on tänään iloinen, kun meidän kokin ikäkin on kokonaista 3 vuotta. Eli tervetuloa Mimi. Äitinsä Inka. Tervetuloa. Hei. Ja Minna Hämäläinen, tervetuloa. Kiitos. Eli te olette tullut Suomeen itse asiassa työmatkalle, Inka. Joo, jotakuinkin mun levyni ilmestyy nyt tammikuussa ja sen takia mä oon täällä ja Mimi tuli mukaan. Kuinka pitkään olette asunut siellä Saksassa? Mä oon ollut tänä vuonna 20 vuotta siellä. Eli todella pitkään. Joo. Ja kotikieli on saksa ilmeisesti. Ei, mä puhun suomea Mimille ja Mimi puhuu suomea ja sitten taas isänsä kanssa saksaa. Just. Hän on ihan kaksikielinen. Se on hienoa, että on sitten 2 kieli, mitä käyttää. Mitäs Mimi sulle kuuluu tänään? Hyvä. Onko ollut hyvä päivä? Ja ajattelin tehdä äidin kanssa vissiin kakun. Ja tai toivottavasti laulaa, ajattelin, että jos äiti tekee ruokaa ja Mimi vaikka esittää meille jonkun ohjelmanumeron. Luuletko, että onnistuu? Ihan varmasti. Minna, miten sinä puuhailet työksesi? Mä toimin tällä hetkellä freelancer-meikkaajana, maskeeraajana ja sitten stylaajanakin jonkin verran. Ja minkälaista ruokaa ajattelit tehdä? No tällaista hyvin iloista, eli iloisten tyttöjen pastaa. Tällainen nyt on ihan sellainen suora suomennoskin, eli ilotyttöjen pasta, mutta tämmöinen, kun ollaan iloisessa keittiössä, niin ollaan iloisten tyttöjen pastaa tekemässä. Mistä olet saanut tämän reseptin? Mun hyvä ystävättäni Mia on tuonut tämän Italiasta. Katsotaanko vähän, mitä raaka-aineita käytät tähän pastaan? Eli aluksi mä laitan siihen ihan tuollaista chilipaprikaa, miten sen nyt haluaa sanoakin, ja sitten valkosipulia, sitten siihen tulee anjovista, tomaattimurskaa ja sitten sitä koristellaan kapriksilla, mustilla olivilla ja persiljalla. Eli tähän ei hurjasti tarviaineita tarvitse, koska täytyy olla aika pienestä. Joo. Ja mistä aloitat tämän? No itse asiassa pastan keittämisestä tänään, mutta sitten tuo varsinainen kastike, niin aloitetaan, että laitetaan oliiviöljyä ja sitten pilkotaan valkosipulit ja noin chilit tonne noin ensin. Siitä lähtee. Voi varmaan tätä valmistelevaa työtä aloitellakin. Joo. Tässä jo, Minna. Kiitos. Ja teidän tyttöjen puolella tehtiin sitten jälkiruokaa ilmeisesti. Joo, me tehdään tämmönen rahka-omenapaistos, jossa on... Joo, saat kohta. Eli siinä on päällä tietysti omenat ja sitten siihen tulee semmoinen rahkaseos päälle, johon laitetaan... vähän. Joo, saat ihan kohta. Sinne laitetaan farinisokeria ja mannaryynejä ja munia ja rastetaan vähän sitruunaa sinne sekaan. Ja sitten vaan mantilalla päälle ja uuniin. Onko tämä teidän lempipiirakka? No tämä on semmoinen kyllä, mikä menee kuin häkä. Mä joudun aina antamaan sen ohjeen. Jostain syystä. Tämä on semmoinen oikein hyvä. Saat ottaa. Se on semmoinen kylmän talvipäivän ihana resepti. Koko talo tuoksuu sitten mantelilta ja kanelilta ja omenoilta. Se on tosi namia. Voitaisiin aloittaa tekemään tätä ennen kuin kaikki tarviaineet on mennyt parempiin suihin. Tämä vaara on olemassa kyllä. Kuorittaisiko me omenat ekaksi? Voitaisiin varmaan tässä vaiheessa kirjoitella näitä reseptejäkin ylös, eli jos katsotaan tämän omenapiirakan resepti sieltä ruudun puolelta. Tuoli lähtee. Eli omenarahkapaistos, 4 omenaa, 125 grammaa pehmeää voita, 100 grammaa farinisokeria, 3 teelusikallista vaniljasokeria, 4 kananmunaa, 500 grammaa maitorahkaa, 40 grammaa mannasuurimoita, sitruunan kuori, 75 grammaa rusinoita, kanelia ja lisäksi vaniljajäätelöä. Eli tässä on vähän askartelemista, kun saa omenat kuorittua ja täällä reippaasti voidellaankin vuoka. Se olikin sinulle hyvä homma tämä vuon voitelu. Niin, milloin se on harjaantunut vuon voitelijas. Tätä on harjoiteltu. Se on hyvä, se sujuu oikein hienosti. Ja täällä pasta porisee ja käytät ihan kunnon spagettia. Joo, siitä voi käyttää tietysti ihan tämmöistä nauhapastaa ja tai mitä tahansa makaronia kyllä. Te olette ystävyksiä myös keskenään, eikö niin? Joo. Mikä on teidät yhdistänyt aikoinaan? No, työt, hänen laulajauransa ja mun meikkaajaurani, että mä oon tunnettu nyt vähän yli vuosia on tehnyt Inkan kaikkiin noihin tärkeimpiin kuvauksiin, niin hänen meikit ja kampaukset ja myös vähän katsonut sitten noita vaatejuttuja. Ne on tärkeitä asioita kyllä laulajalle. Joo, ilman muuta. Sitä paitsi meillä oli hirveän hauskaa sinne sama hetki.
ei maistunut työltä. Meistä tuli saman tien kavereita. Laita lisää sinne. Joo, laita. Ah, voit loppu kesken. Tuossa on vielä vähän. No niin, tonne noin. Miten tällä sinun uudella levylläsi, niin onko myöskin sinun omia sävellyksiä ja sanotuksia? No oikeastaan vaan. Paitsi sit yksi biisi, joka on semmoinen ihan autenttinen, traditionaalinen inkkaribiisi, joka on laulettu myöskin saponikielellä, joka on suu-intiaanien murre. Se nimi on Machi, joka tarkoittaa sydänrumpua. Mutta muut biisit sillä levyllä on ihan mun omaa käsiala, niin mä sävellän ja sanotan ne itse. Mistä tämmöinen intiaanikappale on tullut levyllesi? Mä sain lahjaksi semmoisen inkkarilevyn ja ihastuin siihen ihan valtavasti. Ja sillä levyllä oli just tää sydänrumpubiisi. Ja heti kun mä kuulin, se oli kahdella kuulemaan, se oli todella niinku sisällä. Mä huomasin, että mä laulan sen tekstin saman tien. Ja ajattelin, että mä oon niin hullu, että mä soitan Sonia ja kysyn, että saaks mä tehdä tällaisen. Ja kun mä kyllä kaikki innostui siitä. Se on hyvin kaunis laulu. Silleen se vaan sitten tehtiin sinne lisäksi sinne levyn loppuun. Muistatko yhtään, milloin tämmöinen säveltäminen ja nämä asiat ovat alkaneet sinua kiinnostaa? No aika pienenä, koska mun isänihan on säveltäjä ja sanottaja. Ja kai lapsi jotenkin sen silleen omaksuu, että se matkii ihan automaattisesti. Ja totta kai kun isä tekee biisiä, niin me tehtiin kanssa. Isä Raukka joutui sitten hakemaan nuottipaperia ja kynän ja niin kauan maristiin, että ne kirjoitettiin ylös siihen. Hänhän myöskin laulaa, hän ottaa tuommoisen lampun tai jonkun, joka muistuttaa edes niinku missään määrin mikrofonia ja sitten lähtee tulemaan. Se on kai joku sukuvika, meitä on monta muusikkoa perheessä. Mitä muuta ehdit harrastelemaan kuin tämän musiikin parissa puuhastelemaan? No uusi ja hyvin jännittävä harrastus on laskuvarjohyppy, jossa on tietysti se vaara, että laskuvarjo ei auki ja mulle kävi kertaalleen silleen. Se on vähän korniimpi juttu, mutta periksi ei anneta. Menin saman tien uudelleen ja sillä kertaa varjokin aukesi hienosti. Ja silloin kun se aukeaa, niin se on todella hauskaa. Sitten mä harrastan inline skatingia, eli siis rullaluistelua ja sapelimiekkailua. Joskaan nyt just tällä hetkellä mulla ei ole opettajaa. Mä muutin, niin opettaja jäi edelliseen kaupunkiin. Aina me jotain keksitään. Niin, no, mutta kuulostaa eksotisilta harrastuksilta. Joo, mä haluan kokeilla kaikkea. Mä sanon kaikkien why not. Siirrytäänkö vähän lähemmäksi tätä sun? Ja sitten tietysti mun ehdoton lempitekemiseni, eli musiikki ja laulaminen ja tanssiminen, niin luojan kiitos, se liittyy mun työhöni aika vahvasti. Niin, että saa niitä tehdä. Se on ihanaa, joo. Mm. Joo, sä voitkin muuten raastaa. Seuraava työ, tää tuoli liikkuu, ettei vaan puto sieltä. Tiedätkö mitä, mä haan sulle sitten pastan puolelle, eli sä oot laittanut sinne chilit ja valkosipulin. Joo, ja nimenomaan oliiviöljyssä. Mm. Ne annetaan vähän aikaa tossa niinku olla pannulla ja sen jälkeen laitetaan tomaattimurska. Ja siinä on sit periaatteessa se pohja valmiina silloin. Eli me voitais katsella tätä Minnankin reseptiä sieltä ruudun puolelta varmaan tässä vaiheessa. Eli ilotyttöjen pastaan pastaa, vettä ja suolaa, 3-4 valkosipulin kynttä, 1 chilipalko, 2 purkkia tomaattimurskaa, 1-2 anjovisfilettä, mustia oliiveja, kaprista, persiljaa ja oliiviöljyä. Eli tämä pasta ilmeisesti syntyy todella nopeasti ja pienistä tarveaineista, että se on siinä se ideakin, että Joo. Se ei vaadi mitään kovin pitkää valmistusaikaa. Joo, ei. Periaatteessa tuon pohjan just tähän asti, että siinä on noin valkosipulit ja toi chili ja toi tomaattimurska. Voi tehdä vaikka edellisen päivänäkin, jos haluaa, niin valmiiksi siihen asti. Ja se saa nyt tuossa vähän aikaa muhiin, niin sillä välin sitten tilsitään nämä. Se onkin aika jännä, että siinä tulee tosiaan anjovisfilettä, koska sehän on aika voimakas, makunen. Joo, mun mielestä yleensäkin ottaen tässä on niin kuin hirveän paljon eri makuja, että tuntuu ihan hullulta ruveta yhdistämään, mutta kyllä se toimii, kun on niin monta kertaa maistanut. Minkälaisissa tilaisuuksissa olette tätä pastaa olet laittanut? No, meillä on semmoinen tyttöporukka, niin saunailloissa. Eli juomana on silloin saunaolut, niinkö vai? Olut tai mun mielestä tähän käy niin kuin erittäin hyvin punaviini, italialainen punaviini. Mitä Minna sinä ehdit harrastamaan työsi lisäksi? No silloin kun ehdin, niin lenkkeilen, koska meikkaajan pitää olla kyllä hyvässä kunnossa. Ja,
ja näin poispäin. Sitten mun sydäntä lähelläni on kyllä hevosetkin. Ja olen aikoinaan ratsastanut ihan aktiivisesti. Mulla on ollut oma hevonen, joka on ei se ole enää minun, mutta täällä se on vielä minun. Se on nyt mun ystävälläni ja Joensuussa, mistä mä oon kotosin. Ja aina kun käyn siellä, niin harrastan tällainen penkkiurheilutasolla, että käyn hoitamassa ja tällaista näin. Ja seuraa hyvin aktiivisesti heidän harjoitustaan ja jonkinlaista pientä kilpailua. Mitä mieltä sinä olet näistä Inkan laskuvarjohyppyharrastuksista sun muista? Ne eivät sinua kiinnosta. No ei, mä oon niin lentopelkoinen ihminen, että ei mua saa hyvä, kun saa koneeseen, mutta hyppäämään sieltä alas, niin en mä voi kuvitellakaan. Niin kyllä siinä tarvitaan vähän huimapäisempää. Joo, voin kertoa, hänellä sitä on. Kuinka kauan Inka olet tätä laskuvarjohyppyä harrastanut? Mä kävin kurssi nyt kesällä. Ja nyt odotetaan taas lämpimmin ilmaa. Se on nimittäin tosi kylmä. Esimerkiksi 3 kilometriä oli kuumana kesäpäivänä -4 ja sitten on kireet halarit päällä ja se tuli aika kylmä. Että niin kuin tällaiseen limmaan ei tulisi mieleenkään lähteä palelemaan sinne. Vaikka pudotus olisi tietysti pehmeämpi. Montako hyppyä sinulla on takana? No mulla on 2 yksin ja sitten tämä 1 tandemhyppy, jossa tämä onnettomuus tapahtuikin. Mut periksi ei anneta. Mä menin saman tien uudelleen, hampaat kaliste. Mä oon pohjalainen rodultani ja paha sisu on sen verran tiukasti, että periksi ei anneta kirveelläkään. Kyllä mä meinaan jatkaa. Ja ne on harvinaisia ne onnettomuudet kyllä. Selvä. Me ei nyt täällä iloisessa keittiössä kylläkään harjoiteta laskuvarjohyppyä, mutta jatketaan pastan ja kakun tekoa hetken päästä. Käydään mainoskatkolla. Lapsen saaminen on kaikkein parasta. Siksi kai tein sen 4 kertaa. Heidän terveytensä kuitenkin huolestuttaa. Kun heidän ihonsa on niin arka, kosteus voi todella ärsyttää. Ja kun se vielä on virtsaa, se ei voi olla iholle hyväksi. Olen aina käyttänyt Pampersia. Se on kuiva ja auttaa pitämään ihoa terveenä. Pampers Baby Dry Plusassa on uusi plus ydin. Pampers imee jopa 20% enemmän kosteutta ja pitää silti vauvasi ihon kuivempana kuin mikään muu vaippa. Finn on niin iloinen veitikka, joten luotan Pampersiin. Ihon terveys alkaa kuivasta ihosta. Tähän mennessä kuivin Pampers. Kuivemmille ja iloisemmille lapsille. No niin, eli omenarahka paistos. Omenat on saatu kuorittua ja mitä sitten seuraavaksi tapahtuu? No sitten sekoitetaan vaan nämä aineet, eli täällä on, hetkinen, täällä on tää voi ja farinisokeri ja sitten laitetaan... Saat. Nyt laitetaan kananmunat siihen ja sitten rahka. Katsopas. Sä voit sekoittaa sitä. Tossa. Mutta tää taitaa olla vähän liian vaikeaa. No okei, ota tosta kiinni. Periksi ei anneta. Niin ei tietenkään. No niin, sinne meni. Sinne hienosti. Meni. Joo, sit laitetaan nää tästä. Joo, nää sekoitetaan. Sitten nää manaryynit sinne sekaan ja rusinat. Sitten tehdään semmonen niinku tasainen sose. Ja sitten se kaadetaan omenoiden päälle ja siihen. Joo, ilman muuta. Ja sit, ei kun näitä on nyt tarpeeksi. Ei enää yhtään tää. Katos tosta noin. Eikö muuten näitä rahkaruokia on aika paljon Saksassa? Saksalaisethan käyttää tosi paljon. On ja siis tällaisia makeita niin kuin ruokia on aika paljon. Tämmönen käy Saksassa ihan niin tommosesta päivällisestä. Niitä tehdään jonkin verran kyllä. Siellä miten on... oot muuten pitänyt saksalaisesta ruoasta? No mä oon jotakuinkin kasvissyöjä, eli tää, niin kuin tää makkara kaljakulttuuri, niin se ei ollenkaan mun hommia, mut sitten taas saat, mutta sitten taas tämä leipomispuoli on aika kiinnostava. Joo, saat. Tuossa on sulle toi. Ainakin sä saat hänestä kyllä selvästi erittäin innokkaan keittiöapulaisen, että se... Kyllä, siis mitään ei tehdä yksin. Mimi on joka paikassa mukana. Niin se pitää olla, kaikki lapset on. Kyllä. Ja niinhän sitä oppii, kun kokeilee pienestä kyllä. Asti. Kyllä, enkä mä jarruta. Pari rikkoutunutta lautasta on vähemmän paha asia kuin rikkoutunut itsetunto. Et siitä vaan, oho, se lapsi on ihan rahkassa. Näin kävi. Eli siis idea on se, että tuo omenat on tuolla pohjalla ja sen jälkeen tämä kaadetaan siihen päälle ja sitten mantelit. Ja... Sitten mantelit sinne ja sitten näiden päälle tulee tietysti... Ootapas hetkinen, mulla on ihan rahkassa kädet. Omenoiden päälle tulee kanelia aika runsaasti. Mimi voisikin tehdä sen. Et me voitais nyt katsoa, miten tämä ennen uuniin menoa valmistuu.
Laitapas tonne noita vähän sen. Älä syö sitä kulta, se kuuluu sinne noin. Joo, kaneli voisit pistää siihen. Noiden päälle. Hyvä. Antti, mennä. Yksi, kaksi ja kolme. Onko sulla Mimi hoidossa päivät vai saatko olla hänen kanssaan? Kyllä mä otan Mimin oikeastaan mukaan just niin paljon kuin mä mitenkään voin. Ja yleensä mä voinkin tähän mennessä. Sitten jos on joku semmoinen ihan mahdoton keikka, niin silloin mä jätän Mimin hoitoon. Mä oon ite ollut sen verran mukana lapsena, että mä tiedän, että se jotenkin toimii. Oho. Niin siihen pitää osata suhtautua oikealla tavalla. Joo, ja lapsi oppii. Mimi on aika hyvä keikkavava siinä mielessä, että että se piittyy hyvin eikä pelkää mitään uusia tilanteita, eikä koskaan ole pelännyt ihmisiä. Et sikäli se toimii oikein hyvin. No niin, noin meni tonne. Sinne rusinat ja... Joo, sit se alkaa olekin piittävälle valmis. Aha, sä syöt sen. Ja mä laitan vähän. Sä voit syödä sen pois sieltä. Tää kaadetaan sitten tähän päälle. Mitä? Tänne, katos näin. Eli siitä tuli hyvin tommonen vellimäinen. Ja... Joo, mutta noiden mannasuurimoiden takia sit tuli aika semmonen kova sit lopussa, kun se on valmis. Kauanko tää on uudessa? Jotain 40-45 minuuttia on tarpeeksi. Pitää vähän katsoa, että minkälainen, miten se käyttäytyy siellä uunissa. Ja pari sata astetta. Joo. Kohta. Eli nythän on niin, että meillä ei ole enää 40 minuuttia aikaa pitääkään tätä uunista, eli siellä on yksi jo valmiina. Nämä reippaat kokit on tehnyt kotona jo yhden kappaleen, ja tässä nähdään nyt vaan sitten, miten tämä valmistuu. Joo, nää tulee sitten. No kyllä saat. Laita tuohon päälle. Siihen mantelilaskut päälle. Tälleen näin. Tolleen noin. Tässä mä laitan. Joo. Sitten tulee hyvä, kun niistä pitää sujuu. Oikein reilusti. Miten sujuu. Täällä vissiin pasta alkaa olla enemmän kuin al dente, jo kohta se on niin kauan kiehunut. Pitäisikö meidän sitä huuhdella? Joo, tai sitä, huuhdella? Joo, sitä ennen mä laitan vielä tänne tähän kastikepohjaan nämä anjovikset. Mm-hmm. Ne saa sitten olla vähän aikaa siellä ennen kuin sitten tämä lopulliset koristelut tapahtuu, että antaa sen maun sitten, mitä tarvitaan. Ja se saa muhia sitten siinä vaiheessa, kun mennään kaataa vedet pois tuosta. Tämä onkin myös ihan hyvä tämä wokki tähän valmistamiseen. Paras keksintö mun niin, mielestä keittiö wokpannu, kun siinä mahtuu niin paljon ja siinä voi tehdä niin monella erilaista ruokaa. Ja kastikkeet on just hyvät, saa kyllä niin isot annokset. Mä en kyllä tulisi enää ilman wokpannua toimeen. Niin kuin. Tämä on ihan hyvä keksintö. Jos minä pidän sinulle tätä lävikkää, niin saat joo. Tästä vedet. Rovautettu. Kuumaa vettä, se on. Mahtuuks nää kaikki? Mahtuu just. Hyvä. Hyvin annostu. Noin. Noniin. Sitten vaan viedään takaisin tänne. Se oli siinä ja miten me varmaan voidaan ottaa ihan kohta tämä sieltä uunista ja laittaa se sitten tarjolle. Joo, ja tää voidaan laittaa uuniin. Se on nyt siinä. Selvä. Joo, kiitos. Laittaaks toi tonne? Ja me voitais täällä varmaan sitten laittaa annos. Kun saat tämän kastikkeen valmiiksi. Joo. Vähän oliviöljyä tuonne sekaan, niin se ei toi spagetti tarvitse kiinni. Totta. Se menee uuniin, se on valmis. Sitten vielä nyt pilkon tähän sitten koristeeksi niin persiliä. Ihan lopuksi laitetaan noi kaprikset ja mustat olivit, että ne on ihan just ennen tarjoilua. Ne voitais varmaan tässä vaiheessa laittaa, niin saatais sitten tarjolle joo, yksi kyllä. Annos. Joo, kyllä. Laitatko paljon kaprista? Pari, kolme teelusikallista. Onko sinun mieli mausteesi tämä kapris? Joo, mun mielestä se on ihan jännänmakuinen. No, tämä ei nyt kyllä mahu tähän ollenkaan. Pitäisiköhän mun tosta kaataa noi liemet. Se voisi varmaan itse asiassa tyhjentää tällaiseen pienempään kippoon, niin sun joo. On helppo. Otan nää nestettä. Jos laitat tähän, niin joo. Se on helpompi sitten. Joo. Näitä oikeastaan maun mukaan, mutta semmoinen pari kolme teelusikallista on semmoinen tähän annokseen. Ja antaa kivasti väriäkin tähän. Menee tämän sinut maustelemaan ja katsotaan mitä täältä uunista saadaan. Joo. Onko siinä ilkka? Aha, katsotaanpas. Nyt se alkaa olla tässä kyllä valmis. Joo.
Se onkin suuri vuoka. Se on herkullisen näköinen. Se on muuten tosi hyvä, vaikka itse sanoin. Ihana tuoksu. No niin, että tää lähtee sitten tonne noin. Hetkinen. Tiedätkö, mitä täältä tuli uudesta? Joo. Mitä? Arvo sitten, se on kuuma. No niin. Mitäs se on? No mitäs se on? Se on tota, mitä tehtiin eilen, katopas. No niin. Tossa. Tätä sitten vaan laitetaan lautaselle ja joko vaniljakastiketta tai esimerkiksi jätskiä päälle. Se on todella hyvä. Päälle. Oliko hyvä idea? Jätskiä päälle. Se voisi olla erittäin hyvä idea tänään, jos löytyisi jätskiä sieltä. Niin on jätskiä. Sitten vaan tuota. On kyllä ne kauha tolle, että saadaan sitä sitten. Jos laittaa täältä sitten. Varmaan löytyy kauha. Onkin siinä nyt sitten, että sit Olivia kanssa ihan maun mukaan. Just. Elikkä iloisten tyttöjen pasta on valmista tarjoltavaksi. Kyllä. Sitten vaan sellainen sopiva annos. Kuinka kauan, Inka, olet muuten Suomessa tällä reissulla nyt? Siihen tammikuun noin kuukauden verran varmaan. Suurin piirtein. Ja sitten takaisin Saksaan. Käyttikö usein Suomessa vuoden mittaan? Kyllähän mä oon varmaan, viime vuonna olin melkein puolet vuodesta täällä. En ihan. Pitää nyt katsoa, että mitä tässä keksii. Selvä. Kiitos tytölle, kun kävitte keittiössä. Pastat syntyi ja mahtava omenapiirakka syntyi. Ja tuota, tervetuloa katsojillekin huomenna mukaan. Meille tuli itse asiassa tamperelaisia poikia. Me näemme nyt toisen osan mustekalojen täytöstä. Me yritimme syksyllä niitä täytellä ja meille jäi se ohjelma vähän kesken, niin nyt jatketaan. Eli tervetuloa mukaan huomenna. Hei hei.